Lörtsis. Ja taas tulee pätkää. Ja nyt on oikein asialla puunkorjuun ammattilaiset, kun pitäisi saada pulikkaa poiskin. Ja tossa. Talkmanilla piipahettiin eilen. Täytyy vielä muuten katsotaan nyt, tuleeko tällä okulaarilla mitään tänne kuvaa, että kamera päätti sanoa, että mä en viitti enää nauhoitella mitään tällaisia jupinoita, niin täytyy käydä vaihtaa se uuteen. Että saapi nähdä, nauhoittaako tää mitään, niin juu, nyt pitäisi saada pulikoita pois ja täytyy Talkmanilta hakea pari vitiaa sekä 4 että 16 tuumaseen, niin niitä mitä hän Forestin ne on, että ihan hyvin toimineita, niin sieltähän löytyi, kuulkaas, erittäin tyylikäs ahkio saman tien. Niin ajattelin, että perkele, kyllähän siihen nyt enemmän menee kuin tuohon minun pullakoriin takaritsiin, että kun on kuitenkin kevyttä, niin ja nopea aisan viritys, niin nopea kuin vaan pystyy tekemään, että kumiholkkiloita on tuolla edessä ja tonne kyllä voisi laittaa vilmivanerin poikittain, niin jos se vaikka kestäisi vähän, kunhan nyt vaikka saa vetää nämä muutamia kasoja, mitä täällä on, niin kuitenkin niin johonkin päin, niin siinä on oma tekemä tuo. Mikä tää nyt olikaan? Kattokaa, koska tuli oikosulku. No voi vittu, pokara. Se on ihan moton laipasta tehty, että menee tällaiseen kuivaa puuhun vähän turhankin näpiästi kiinni. Että mikäpä näistä ei olisi omaa tekemää. Että tuossa on vänkäri omatekoinen, mikä hävisi tuonne lepikkoon. Se on jollain lateksilla tultu veettyä vähän väärää väriä, että sitä ei löytynyt. Meillä on löytynyt millään eilen, niin siihen täytyy etsiä neonväristä tavaraa, että tääkin on ihan jousteras hitsattu tuohon päähän ja ei mitään sen ihmeellisempiä, että siinä vehkeisiä on rakennusaikaa varmaan varttia enemmän mennyt kaikki ne maalauksineen. Tosin ne maalit kuivi kyllä vissiin 2-3 vuorokautta ainakin, niin että joku suunnittelee vaikka tehdä itse vänkäri, eli kaatorautaa, eli kaatovänkää, niin jousteräksestä, niin tuo itse jousteräs osa ensinnäkin, niin kannattaa pehmeä hehkuttaa ennen kuin sen hitsaa mihinkään kiinni, ja vaikka varskinois sitä jousrautaa, niin pehmeä hehkuttaa ne ensin ja mielellään hitsaakin. Sanotaan, että ne saa olla sellainen 600 asteeseen. Niin. Ja sen jälkeen jättää sen karkasun, eli sammutuksen tekemättä sille. Niin sitten ei niitä saa väännettyä poikki. Että tässä on ihan vissiin tavallista lattaa. Että jos tällaisen tekisin takomalla, vaikka nyt 80 millisestä jousteräksestä, niin tätä ei kukaan ihminen ei pysty vääntää tuolta poikki, että sen pystyy karkaseen niin sanotun laskevassa lämmössä jousteräksen, niin siitä tulee niin sitkeä, että sitä ei ihminen pysty vääntää poikki, että mulla oli 10 millinen terältää, niin puukon terä, mikä kesti 700 kiloisen etulevyn painaa päälle, eikä se katkennut, kun se oli hyvässä välissä, että ei niitä ihminen ei pysty kääntämään 12 millin vartta enää poikki. Ainoastaan tehasvehkeestä ehkä pystyy kääntämään sen takia, kun ne on karkastu yli kovaksi. Justiin tuosta kohtaa, mihin se on hitsattu kiinni, niin kyllä ne saadaan poikki, kun ihan Rockwellin asteikolla, HRC-asteikolla, niin jotain. 38, kun toi kovuus on, niin poikkihan ei saa. Ja nyt on vaan pienet toisenlaiset hanskat kädessä, että kyllähän nämäkin viiltosuojatut on. Mitähän noista Tekeran
tekerähanskoista tosissaan, niin annoin vähän tehtaalle feedbackia, että kun ne pyysi niistä, että niitä olisi testailtu. Kyllähän niitä testailtiin, mutta kun mä panin videoon sinne, että tuota sellainen kapari, joka viiltää paperia, ja pistin videopätkän, missä oli kämme, ja käänsin kämmentä vasten, vein sitä puukon terää kokonaan ja samoin sormiin vasten, niin sieltä tuli vähän palautetta, että koskaan ei testata millään ihmiskäsillä näitä vehkeitä, mutta en viittinyt antaa vastausta heille, että mun täytyy 100% varmasti tietää, että siinä se viiltosuojaus kuitenkin pelaa, että eikä ottaa mitenkään sitä vaan, että joku sen on laboratorio-olojossa testattu, että niinhän noita luotiliivejäkin testataan jollain sijoilla ja jollain muulla, että miten ne toimii, mut tästä nyt tulee sit sellainen tieto, mitä ei tiedä eukkokaan, että määrättyy aikaa, niin kun niitä piti laittaa sellaiset päälle, niin sanoin kaverille, että mun on tiettävä varmasti, että mulla ei ole mikään kääntömettäliivi päällä, että vein liivit päälle ja sanoin, että annan tulla 9-milliselle rintaan, että jos ei enää pidä sitä, niin ei sitten kannata laittaa päällekään, että jos ei niistä ole mitään hyötyä. Se pikkasen, sekin niin tuolle lähietäisyyteltä, niin sekään ei tunnu ihan välttämättä kivalta, että se vähän pistää palakeita tyhjäksi, mutta tämä nyt oli tällainen tarina tähän väliin, että nyt koitetaan, mitä pikkupolle sanoi, ja kattokaa, puhelimessa on virta, ja mikä tää onkaan puhelin, kun tuo kameraa tein ihan puusta kiilan, että katsotaan, lentääkö tääkin pois kun se. Mutta nyt lähdetään koittaa, että kuinka käy, ja kypärän kamera kyllä nauhoittaa, kuinka ukon käytös reissulla. Noniin, tästä nyt oli jo yksi pätkä, että kun vaihtui toiseen kameraan ja kävin tuossa kahvilla ja lämmittelee sormiaan, kun tuntui, että täällä on helvetin kylmä, niin kahtelin, että minkä takia on noin sumia kuva, mutta siihen oli kiireessään jäänyt tuo suojamuovi tuohon linssin eteen, että koitetaan nyt, jos tulee yhtään parempaa, että en tiedä, että lähdet halvat Motonetin vehkeen, niin tää ei ilmeisesti tykännyt kylmää ollenkaan, että mikä tuolla hatun päällä killisteli, on yli 10 vuotta vanha ja se ei tiedä tästä yhtään mitään, että ja tosiaan tuo komia reki on vaan veetty omilla noilla naruillaan putket läpitte ja tuollaiset kumit tuolla vaimentaa tärinää, kun siis ettei iske muovia vasten, ja aikaisemmalla tuli jo pätkä, niin tuossa mikä oli kasa, niin tää on kolmas näistä, että onneksi tämä ajomatka on lyhyt, niin saa pois. Tuolta menee varmaan seuraava sit jo ihan yhteen samaa tuohon kuormaa. Mut tuolla on sit vitukkaamassa kohtaa, että kun sinne ei pääse tolla reppanalla. Ja sit on tuoretta kaikki, että 3-4 kertaa painavampaa kuin toi tuore tällaisen reittipompottimella ja lyhyellä matolla, että onko siinä 3.07, niin sillä on turha sinne yrittääkään, että ei tuu niin sanotusti helvettiäkään, että se on ihan turhaa, kun ei näitä ole ollut. Ei ole ollut kelkoissa, kun kaikki on ollut silleen, että ne on ollut työkelkkoja. Satulakin tässä on tarkoituksen lyhyt, että ei ole kuin tuosta polviasennossa polvelta oppinut ajaa 78 vuodesta, niin
ei sillekään voi mitään. Et jostain syystä, siellä on vissiin 6 astetta pakkasta, mutta on aika viileen tuntunen tää keli, että mä en tiedä mistä se tuulee. Naapurin vanha isäntä sanoi, että etelätuulikin on kylmää, kun se tuulee pohjoisen kautta, niin en tiedä mistä tää. Ja sit on yksi, että tuossa on hyvä esimerkki, että siinä on ihan tuon kaukaa, jos siellä näkyy sellainen kumpu, niin sen takana on ihan aavaa turvesuota ja tuonne kiinni päin, niin ihan täysin reikä, että tää vaikuttaa aina tää kesäaikaakin tää suo, että tässä on illalla esimerkiksi helvetin paljon viileämpää. Vetää heti kosteeksi, etenkin syyspuolella. Niin. Tää on ihan tavallaan testaillaan tätä kameraa ja ei se auttanut taas. Taas on ketjut pyörissä, että he satoi yöllä lunta, niin nyt tää on vielä petollisempaa tää kekkalo. Ja siinäkin on perkele ihan kuivaa. Kuivaa, että jos ne löisi kirveellä täällä mettäs halkia, silloin mahtuisi tuohon pulkkaa enemmän, niin ne vois panna suoraan saunan pesään. Mutta tää nyt todellakin, tää kalusto on mitä on, millä yritetään nää rempoottaa pois, ja kyllä ne on saatu. Niin. Mutta saa nyt nähdä tuota Kiinan ihmeeseen, että siihen pienempään metsuriin, niin se pitäisi tulla tuon matkahuollon kautta. Ja kun tässä Kouvolassa, niin ei ole tuohon matkahuoltoon enää luottanut, että se pelasi ennen kuin junan vessa, ja nyt mulla ei ole mitään harmainta aavistustakaan, että missäpäin se mahtaa tulla kuikerrella, että ei ole mitään tietoa, ettei pysty niin kuin postilla seuraamaan sitä, ja itse pääpaikka on viety niin kettumaiseen paikkaan tonne Prisman ABC:n viereen Kouvolaa, että jälleen kun pääsee kärrien seasta ja kaikkien holvien läpitte ja tallien läpitte parkkipaikkojen, missä mummot peruttelee ristiin rastiin niin pois, niin on 20 minuuttia aikaa. Ja sitten sinne on 18 kilometriä matkaa verrattuna tuohon lähi-ABClle, mistä pääsis hakemaan, mut ne nyt voi sen singota sit mihin tahansa R- tai Ö-kioskin pakettiautomaattiin, että eiköhän tuo nyt toivottavasti kerkeisi tämän viikon aikaa vielä tulla, että jos matkahuolto on luottamista, niin kuin ennen, se pitäisi olla tänään tai huomeen jo. Tänään oikeastaan pitäisi puhelimen lähettää viesti, että tuuppa hakee helvettiä, tää pitäisi olla, jos pelaa kuin ennen vanhaa, mutta tässä ei ole pelannut tässä Kouvolassa se, niin mä en ole matkahuollon kautta tilannut mitään sellaista tärkeämpää mihinkään vehkeeseen, niin jos on tarvinnut osaa, niin kaikki on tullut postin kautta, että posti on pelannut paljon paremmin. Niin uittokaluston paketitkin on päivässä. Seuraavaan päivään, niin kaikki on ollut perillä. Niin. Mut nyt ihan mielenkiinnolla seurataan, että kuinka kauan kestää 36 euron nuo pulkassa ne narut tossa, kun se on pelkillä naruilla veetty, ja jos tuonne nyt pystyisi tihruaa, nähä, luuleeko, ettei minulla mukava lamppu mukaan kesken päivääkin totta kai on, niin. Et siellä on vaan pelkkä narusolmu, että tonne voisi laittaa vilvivanerin palan, ja mut hyvin tuntuu menevän, on niin kevyt toi pulkka, että mut se on 1,20 m jotain kertaa sinne sun tänne. Arvo, että olisi 200 maksaa 1,40 m, niin missä on ihan sit vetoaisella nytkä, niin kylläpä se aika halvalla löytyy, että onnes niitä ketjuja tuli haettua. Ja uusi 4 mm viila vielä kaiken lisäksi siihen päälle, että se oli noin 1,5–2 minuuttia se 14 tuuman laipan terottaminen, eli ton mikä tossa
ehkossa törröttää kiinni, niin verrattuna noihin liukkaisiin viiloihin. Niin. Katsotaan nyt, tuliko tämä perille, vaikkei mitään tolkkuu ollut. Ja miksi aina pitää olla pien tuuli? Pien tuuli ja ei sit sellainen kunnon pakkanen. Mutta ainakin Keinon ihmettä odotellessa, että mitä sillä tekee, että jossain testissään sillä oli, että leikkuu nopeudeltaan kaikkein nopein saha, koska jotain 46 osia testailtiin, mut nyt testaillaan kameraa, että tää voi olla höpölöpöä, tai onhan tää, mutta pannaan sinne kuitenkin tää jakeluu vielä noitten hienojen tankkauskannujen kerran, jotka on jo kerran esitelty. Siinä on perämoottoriöljypurkin, josta sai helvatin hyvän tankkauskannun tonne teräöljylle, että eipä me ylitten. Ja riittää pikkuhuskulle sekä riittää ekolle, niin tänne vehtää. Pannapa kamera tämän jälkeen sammuksiin ja tonne povitaskuun ja katsotaan, että onko yhtään parempi akku. No näyttää nyt jo muutamaa palkkia enää, että aikaisemmas kesti sen vartin suunnilleen ja tällaisen pakkaskelillä ja sit se oli vainaa. Mutta katsotaan mitä Polle sanoo, lähteekö kuorma vai ei.
se jousteräs osa ei. We'll be right back.
Kiitos.